Joo, Joo. Niin, menin ihan sekaisin päässäni, kuuntelin naapuria enemmän kuin itseäni. Eli kuinka edistäisi demokratian toteutumista niin kansanäänestyksillä. Sitten täällä Leppä sanoi, että se on nykyäänkin niin hemmetin avointa tämä toiminta. Minkä tähden Turun Sanomat sitten kertoi, että on juuri jääty kiinni 150 laittomasta ja salaisesta päätöksestä. Kumpi on väärässä, sinä vai Turun Sanomat? En tiedä. Okei. Joo. Koska nostat kanteen Turun Sanomia vastaan? Ei niin. No kenen asia, jos se sua koskee? Okei, voin nostaa kanteen. Ryhmäkuria ei ole eikä tule, vaan mun mielestä olisi unelmatilanne se, että 67 valtuustohenkilöä jokainen kertoisi asiansa ja näkemyksensä ennen vaaleja ja vaalien jälkeen. Mun mielestä olisi demokratia. Joo,